Helsingin Kulosaaren lapsisieppausjuttu on Suomen oloissa erittäin poikkeuksellinen ja varsinkin tuo päärikosnimike panttivangiksi ottaminen on erittäin harvinainen. Käydään nyt läpi, mitä tästä tapauksesta tällä hetkellä tiedetään, Tiia. No se tiedetään, että 9-vuotias poika oli matkalla tänne kouluunsa Kulosaaren ala-asteelle viime perjantai-aamuna noin 8:30 aikaa, kun hänet oli siepattu tuolta sitten puistosta. Tämä epäilty mies oli ottanut hänen kyytiinsä ja sen jälkeen lähettänyt näille vanhemmille viestin, jossa hän vaati rahaa tästä pojasta. Poika ehti olla sitten tämän sieppaajan hallussa yli 4 tuntia, lähes 5 tuntia, kunnes hän MTV-uutisten tietojen mukaan pääsi itse vapaaksi tämän miehen hallusta. He ovat ajelleet autolla, mutta tarkalleen ei vielä tiedetä, että missä kaikkialla. MTV-uutisten tietojen mukaan myöskään niin tästä pojasta ei ehditty maksaa lunnaita, vaan hän on päässyt sitten itse karkuun siitä tilanteesta. No, tämä on uusi tieto ja tämä epäilty vangittu 54-vuotias mies, niin hänet aikanaan tuomittiin taposta 2000-luvun alussa ja sai siitä 13 vuotta vankeutta, eli tällainen kovan petostaustan omaava mies. Kyllä, hänellä on siis kontolla useita petoksia, myöskin tämä ryöstömurha on tietenkin se vakavin juttu. Siinä hän ampui lähietäisyydeltä toista miestä, tällaista perheen isää niskaan. Mutta sitä ennen ja sen jälkeenkin hän on siis syyllistynyt useisiin petoksiin ja vaihtanut nimeäänkin useita kertoja tässä vuosien varrella. No, poliisi on tästä esitutkinnasta tässä vaiheessa erittäin vaitonainen, eli mitään yksityiskohtia ei kerrota, mitään tietoja ei vahvisteta ja todennäköisesti ehkä ensi viikolla kuullaan tästä tapauksesta enemmän, mutta tutkinta jatkuu siis tiiviisti ja epäiltyä tietenkin kuulustellaan. Kaikki rikospaikan jaksot ja sisällöt ovat katsottavissa maksutta osoitteessa mtv.fi.